Sehän on Suomi 100, 100 vuotta kohta, ja pistettäpä Suomi 100 tarjouksia, Suomi 100, 100, 100. Siinä on muuten pilkkireppu, tämä Väinö pilkkireppu, ja on muuten tukeva reppu. Ja siinä on korkea tuo istuosa, paljon korkeampi, jos tieltä otetaan vaikka tuohon rinnalle, niin tuo apureppu, niin näkyy, että on korkea ja jämäkkä reppu tämä. Ja siihen kannattaa tutustua. Sitten on tuossa tuommoinen, itse otan varmaan tämä. Sitten minä en tarvi noin isoa reppua kuin tuo Väinö on, mutta minä otan tämmöisen sitten, minkä minä otan Väinöltä, tämmöinen pikku. Tähänkin pystyy sivun kiinnittelemään noita pilikki, mutta mulla nyt on ahkissa vapaatelinne. Ja siellä on sitten pönttö. Eikö se nyt 35 litraa? Voit kaloja laittaa tai mitä evätä tai mitä haluaa siellä sitten säilytellä, mutta mulle tullaan nyt itselle oikeastaan istumista varten ja saattaa sinne kalojakin sitten laitella. Ja laitetaan ilmaiset toimituskulut niin koko itsenäisyyspäivän ajan. Ja siellä on tosiaan akkuporakonekairat, adapterit, vavaat, kaikki jikisetit löytyy, kelat, Devilin pilikkikelat, tasapainot, kalapele, musta väri on tällä. No itse asiassa nyt on pele laittanut ne mustia väriä meille tulemaan uuden satsi, eli sieltä tullaan 10 nyt, ja se on sitten sillä normihinnalla 21 €. Ja mikä tässä nyt se hinnan tekkö, niin se on nimenomaan se, että se on käsin tehty ja ne on toimivissa todettu. Peleen tasuurella on sieltä ajatta suurimiehet kalastelleet, niin niillä on saalista suolet. Semmoiset laitettiin tosiaan koodilla niin Suomi 100. Minä laitan nyt sinne videon kuvaukseen se, että vielä, että millä kampanjakoodilla sen ilmaiset toimituskulut saapii. Ja tämmöisillä tuilla lähettää liikkeelle ja ei siinä mitään kuin näihin kuviin ja näihin tuu.